Morjes kaikki Kaltsuunteri tässä. Ja hyvää pääsiäistä teille kaikille. Kuten näette, vähän eri ympäristöä tällä hetkellä mun täällä. Mä oon metässä. Ja ihan missä tahansa metässä. Mä olen nyt vanhempien metässä, lapsuuden metässä siis. Metässä, missä mä oon ollut aika paljon lapsuudesta saakka. Mä oon nyt kotiutunut vanhempien luokse. En ole enää kämpällä. Tässä on nyt tää pääsiäinen tuu, niin mä ajattelin, että vois hyvinkin vanhempien luokse tässä mennä ja viettää aikaa täällä. Ja tää on ihan mukava olla. Tää on tämmönen kiva mettä. Erittäin mukava paikka. Mä oon tää nyt kävelyllä tällä hetkellä. Pientä lenkkiä vetämässä. Ajattelin, että voisin tässä myös vähän vlogata samalla kun mä olen täällä. Oi. Tämä mettä. Tästä tulee paljon muistoja mieleen. Se on kiva taas olla täällä. Sitten on nyt aikaa kun viimeksi ovin. Olisiko siitä nyt semmonen kuukausi aikaa vissiin. Vähän enemmänkin. Mutta täällä ollaan. Mulla on vielä tää puhelin tässä käytössä. Kuvaan vielä tällä. Mutta tulee vielä se videokamera tässä jossain vaiheessa. Mä oon tosiaan nyt niin kuin sanoin vanhempien luona. Täällä itse asiassa piisaa niitä videokameroita. Täällä on paljon kameroita vanhemmilla. Kuitenkin tässä katsoo jotain sopivaa tässä vielä. Mutta ei vielä tiedetä mikä olisi niin mahtava. Mikä olisi niin loistava. Niin, se kestää hetki. Koitetaan tässä katsoa yhdessä vanhempien kanssa, että mikä olisi sitten se loistava kamera, mitä mä voisin alkaa sitten käyttää sitten jatkossa. Kyllä se varmaan selvii tästä ennen kuin mä lähden pois täältä vanhempien luota. Mutta nyt kun ollaan täällä, niin nautitaan ajasta. Mitässä? Tää on ihan kiva olla. Tällä hetkellä on ilta, aurinko itse asiassa laskee tuolla mun edessäpäin. Puhelimen kameran takana. Laskeva aurinko. Kello on nyt semmoset 7 tulossa tällä hetkellä illalla. Tämmönen kiva iltakävely. Mukavasti itse asiassa tuossa kun katsoo vähän tätä maata, niin kun näette tuossa auringonlaskua. Mä en ihan viitti kunnolla näyttää kuitenkaan tuota auringonlaskua suoraan tuolta edespäin, koska en mä halua ihan näyttää vanhempien taloa. Meinaan se on ihan justiinsa tuolla näkyvillä. Just tuon auringonlaskun luona. Tuo edessäpäin, niin siitä oikealle, minun oikealleni, on talo, vanhempien talo. Lapsuuden taloni, missä nyt yövyn. Tässä jonkun viikon ajan. Pääsiäisen ylikin jopa. Nyt on pitkä perjantai kun kuvaan tätä. Mutta tämä video on kyllä ulkona pääsiäisenä, mä tiedän että on. Totta. Mä oon tosiaan omassa kämpässä ollut yleensä tässä nyt semmosen yleensä joku 2-4 viikkoa on yleensä ollut se, mä oon tullut hetkeksi vanhempien luokse aina olemaan. Toi mun kämppä, missä te olette itse asiassa nähnytkin mut, niin se on ollut mulla lokakuusta saakka, joten se on ollut 6 kuukautta mulla. Se vuokrasopimus tehtiin siitä syyskuun loppupuolella. Ja sitten se virallisesti alkoi se mun aikani siellä sitten ihan lokakuun alussa, ensimmäisestä päivästä asti. Mutta mä vasta tuin sinne, olisiko se ollut siinä 3. päivä kai. Piti vähän saada sinne hoidettu kamaa. Tarvii vähän apua siinä vanhempien kanssa. Mulla ei kuitenkaan siis ole autoa. En ole tätä vielä sanonutkaan. Mulla ei autoa ole vielä. En mä oikein uskaltanut hankkia semmoista, kun mulla ei ole vielä mitkään niin isot tulot tästä. Niin mä vähän pelkään, että mulla menee toi mun pankkitili aika tyhjäksi. Jos mä hankkisin nyt auton. Mulla olisi ehkä varaa hankkia joku halpa auto. Tämmönen niinku semmonen mikä ei oikeasti kauheasti maksa. Joku semmonen muutaman tonnin auto ehkä. Mutta sit sen jälkeen varmasti mulla alkaa rahat menemään suoraan jonnekin silppuriin oikeesti. Suoraan oikeastaan jostain kaivoksestakin varmaan alas samalla. Ehkä menee silppuriin jotkut rahat ja sitten muut menee jostain kaivoksesta alas. Sitten kun aletaan niitä kustannuksia maksamaan siitä. Mulla ei ole vielä nyt oikein itse varmaan ollut siitä, että hankin auton, niin mä kuljen joko porukoiden kyydillä tai sit mä kävelen tai pyöräilen. Mä oon alkanut taas pyöräilekin myös pitkästä aikaa. Pyöräilyä on tullut tehtyä. Se on mukavaa. Nyt kun on hyvät kivit taas siihen. Tää on kiipeätä oravia ilman kautta. Joku tästä tiputtais orava tosta äsken tommosen kävyhä, kun onneksi se on sanonut muhu. Mun pitää varoa.
Jesus Christ, joku kurja siellä koittaa assassinoida mut. Ainakin tainuttaa. Mut joo, pyöräilyä on alkanut kulkea tosta just viime kuusta alkaen. Tuossa maaviskuussa. On ollut mukavaa. Siinä mä oon päässyt hyvin paikasta toiseen. Aika nopeastikin. Tuplasti nopeammin kuin mitä kävellen. Erittäin mukavaa. Ja Mä oon itse asiassa paremmassa kunnossakin pyörän kanssa mä oon huomannut, että ei tunnu niin raskaat kuin mitä se tuntui silloin viime vuonna, olisiko se ollut, kun mä viimeksi käytin pyörää. Joo, se on raskaampaa joo. Huomaan, että on mun kunto parantunut tässä, kun on nyt tätä kuntoa taas tehnyt kunnon vaan. Se on hyvä. Erittäin mukavaa. Tämmöistä metistä tulikin mieleen muuten itse asiassa, että se olisi kiva joskus eräjormailla tämmöisessä niin metässä niin oikeasti. Mä oon syvälle mettää ja alkaa eräjormailee niin jossain apokalypsimedioissa tai mistä tahansa tämmöisessä niin selviytymispelissäkin ja semmoista. Mä oon aina kiinnostunut tosta niin outdoorsman elämäntyylistä. Se voisi olla oikeasti aika kiva. Ajattelin, että se voisi olla kiva joskus koittaa semmoista. Mä olen periaatteessa tehnytkin sitä jo oikeastaan. Oon mä aika vaiva, koska mä oon ollut Intissä. Mä siellä eräjormailen kyllä siellä tuli käyty metässä. Tuli joutuu maks viikko kyllä se siellä metässä, en mä siitä pidempään ollutkaan. Joskus siellä oli porukat 2 viikkoa pitäisi, mutta mä en ikinä ollut niissä harjoituksissa. Mä olin kirjurihommissa siellä armeijassa. Ja sitten mä sain jopa P-paperit sit myöhemmin, kun mun meni ihan jalat aivan muusiksi siellä, kun vedettiin sitä KH-marssia siellä. Niin jalat meni ihan helkutin huono kuntoon sen jälkeen. Ihan kauheat rasitusmurtumat tuli molempiin jalkoihin. Niin sitten lääkäri totesi, että nyt ei kyllä kannata munnoa enempää sitten niin kauheasti oikein metässä enää tämmöisiä kovia hommia ovat tekemässä. Ja kirjurihommia, mutta sitten vaitettiin. Mun piti olla alun perin kuljettaja. Erittäin huono idea, koska mä olin just saanut ajokortin. Mulla on siis ajokortti, mä tein autoa. Mä olin just saanut ajokortin 3 kuukautta ennen Intiä. 3 kuukautta ennen Intiä alkuun. Niin erittäin huono idea oli, koska mä olin niin kokematon. Mä tuskin niin kuin tiesin mitään enempää oikeastaan niin kuin autoista ja tämmöisistä, mitkä olisi saattanut niissä kursseissa. Siellä, että saisi sen niin kuin rekkakortin siellä Intissä. Niin se ehdottomasti oli huono idea, niin kuin just niitä isoit herrat laittaa mut siihen hommaan. Niin, sitten kun mä tietenkin tyrin ne kurssit, tietenkin, koska en mä tiennyt oikein enempää enää niin kuin autoista, kuin vaan sen mitä tarvii siihen, että pääsee läpi niin kuin siitä P-kurssista, minkä tein siviilissä, missä on P-ajokortti, mikä on toi henkilöautokortti, niin kuin monet tietääkin varmaan. Lintuja täällä alkaa olemaan. Siellä kattelee myös vähän perään. Kattelee myös vähän poispäin tästä myös, että saa vähän silmiä paranneutua. Kuitenkin kun mä ulkona oon, niin mä haluan koko ajan katsoa tää puhelinta päin. Ei siinä oikeesti, silmät parannut kauheasti. Mutta joo. Niin kuin sanomassa, niin sitten kun mä tyrin ne kurssit, niin ajattelin, että joo, se vaikka sitten koeta mua kirjurihommia. Parempi idea, se oli hyvä idea, se oli niin hyvä idea, mä oon niin kiitollinen siitä. P-paperi, mitä mä sitten sain sen KH-marssin jälkeen, auttoi myös aika paljon siinä. Pääsin KH-marssin läpi, se oli hieno saavutus, se oli oikeasti varmaan mun kovin fyysinen saavutus mun elämässäni. Se oli hieno juttu. Mä KH-marssin vedin läpi hienosti, mutta sitten vaan otin rasitusmurtumat siihen. Oin ihan heukutin poikki. Ja sitten se tuli ne P-paperit, kun todettiin, että mulla on ne rasitusmurtumat. Sitten kirjuri hommiin pääsin. Mä joudun kyllä siitä yleensä loppuun vuoden. Niin kuin sen vuoden kyllä en tästä niin kuljot joutuu, koska mä aika myöhään siinä pääsen siihen kirjurihommaan. Mutta se ei haitannut mua. Mä kuitenkin sain vaan enemmän kavereita siellä oikeastaan. Kavereiden kanssa ei ole harmaan nyt ollut enää kauheasti tekemisissä, mutta sain semmosia enemmän kyllä. Siitä uudesta saapumiserästä ja sitten myös vanhasta saapumiserästä, minkä jäsen minä olin.
saatiin vielä parempia suhteita. Oli Intissä niinku hauskaa, mutta se oli myös ihan helkutin perseestä jotkut asiat. Se oli hyviä asioita ja huonoja asioita. Hyviä aikoja, paskoja aikoja. Mutta sit selvittiin. On vielä elossa, niin kuin näettekin. Ja helkuttee. Joo. Semmoista se on ollut sitten Intissä. Vaihtelevaa. Hyvää ja huonoa. Sieltä ollaan päästy läpi. Mä tulin sinne A-miehenä. Poistun sieltä B-miehenä. Kesken kaiken sain B-paperit. Mä oon oikeastaan kiitollinen, koska mun piti sanoa, niin no B-paperit myös aika paljon vaikutti siihen, että mä en mennyt sit niihin niinku pidempiin mettäreissuihin, mitkä oli 2 viikon. Esim. Loppusota en mennyt sinne sen takia, koska lääkäri oli sanonut, että mun kannattaisi olla sisällä enemmän vaan. Ja se oli hyvä. Mä tarvitsin sen ajan oikeasti paranemiseen. Mun jalat oli ihan muusina. Mutta kyllä ne sitten parantui. Loppupuolella sitten Intiin ne alkoi olla paremmassa kunnossa. Pystyin jopa kardioakin alkaa vetämään taas. Kardiota tykkää vetää. Juokseminen on kiva. Pyöräily ja kävelynenkin ihan tämmöisissä paikoissa chillissä metissä tämmöisissä. Joo. Ja olisi kyllä oikeasti niinku kiva oikeasti ihan tähän siviiliskin niinku eräjormailla. Mun eräjormailukokemus tällä hetkellä on ainoastaan Intistä. Intissä on tullut sitä tehtyä, mutta en oikein siviilissä. Olisi kiva siviilissä. Olisi itse asiassa parempaa siviilissä, koska se olisi rennompaa, enemmän vapautta tehdä asioita kaikkea. Kun armeijassa koko ajan kauhean kiire ja sitten siellä pitää justiinsa niinku tanssia muiden ihmisten tahtiin, siellä niinku just niiden isojen herrojen tahtiin. Ei se ole kovin mukavaa aina. Ja sit siellä ei voi nukkua kunnolla, kun tulee heikotin kipinä vuorot. Joo. Kyllä tää niinku siviilissä olisi kyllä mukavampi kyllä sillä niinku eräjormailla. Kyllä mä niinku täällä sitä mieluiten jos tekisin. Olisi enemmän rennompaa, sais enemmän tanssia omaan tahtiin. Olisi tietenkin kivempaa vielä kaveriporukalla, se voisi oikeesti olla joskus kiva itse asiassa semmosesti niinku tehdä videota, että mennään eräjormailemaan jonkun porukan kanssa tässä näin. Mä en ole mikään mahtava siinä niinku. Mä en oo päässyt kauheasti oikein tuulta sytyttämään ja en oo päässyt kauheasti myöskään niinku kasamaan telttaa. No sitä Intissä tapahtui jonkin verran, että päästiin telttaan kasamaan, mutta se on enemmän semmonen niinku ryhmäteltta justiinsa, että se tehtiin muiden ihmisten kanssa. Mä haluaisin oppia kasaa semmosen teltan, minkä voi kasaa ihan yksinkin. No semmonen pienen teltan. Mä en oikein oo niin hyvä siinä. Intissä niinku jo sitä opeteltiin, mutta se ei jäänyt oikein mieleen. Mä oon silti aika siinä. Kyllä mun kepasi niinku tämmönen outdoorsman elämä kyllä siis niinku. Olisi vaan kiva, jos menee muutaksi viikoksi vaan metään syöväreihin ja sitten koittaa siellä selvitä. Sieltä koittaa ottaa jostain semmoista vettä, mitä keittää kuntoon. Jostain järvestä tai jostain joesta. Tietenkin se on likausta vettä, mutta jos sen keittää kuntoon, filteröi, niin kyllä sit se on juomakelpoista. Kyllä mä sen verran tiedän. Kyllä mä sen verran tiedän eräjormaamisesta. Ainakin jotkut basicsit asiat kyllä. Basic asiat. Ja sit se olisi aika siistiä mettästäis kun on oikein eläimisiä sama kokkaista leirinuotiossa. Tosiaan on. Olisi mettästysluvat. Aseluvatkin myös. Mun pitää jossain vaiheessa hakea ne. Mä oon miettinyt, että voisi olla kiva hakea semmosia. Kyllä mä haluaisin mettästä jossain vaiheessa. Ihan kunnon riistavihaa syödä siis. Mä en oo kauheasti oikein päässyt semmoista syömään. Mä en edes muista, olisinko mä syönyt kauheasti niin kunnon riistavihaa. Mä en oo kauheasti oikein syönyt. Mä mietin, en mä oikein oo syönyt. Mä oon kuullut, se on parempaa kuin tommoset prosessoitu vihaa, mitä kaupasta löytyy. Niin prosessoidut kamat muutenkin on aika huono asia. Kaikki aineet sieltä ja tämmöstä. Se olisi kiva kyllä ihan vaan syödä suoraan tommosta niinku luonnosta niinku tommosta vihaa. Kelpaisi mulle. Erittäin hyvin. Kelpaisi erittäin hyvin. Ja nyt te varmaan mietitte, kun
mä oon nyt tehnyt niitä pelivideoja. Mä oon Resident Evil Requiemin nyt pelannut 2 jaksoa tällä hetkellä ulkona, 2 osaa. Mitäs nyt sitten kun mä oon tää vanhempi niin miten se 3. osa, mihin se on tulossa? Se tulee sit kun mä oon takaisin kämpällä tässä viikon päästä. Se tulee takaisin. Mulla on siellä se mun pelipöytäkone. On sitten esitellyt sitäkin jossain vaiheessa. Se on siellä tällä hetkellä se pelipöytäkone. Mä oon sitä tänne tuomassa joku vanhempien vuoksi. Siinä on aika moinen urakka sitä siirrellä. Niin se on itse asiassa aika hyvä, että mä jätän sen vaan sinne kuitenkin, kun mä oon viikon täällä. Jos mä olisin kuukauden täällä, sitten mä harkitsisin jopa sitä, että pelipöytäkone tulisi mun mukana. On nyt kun tää viikon vaan, niin ei sen tarvii olla mukana juurikaan. Kyllä se voi oikeasti pysyä siellä. Se on kyllä helkutin kiva pelipöytäkone. Marraskuussa saakka on mun käytössä. Koottiin sen yhden kaverin kanssa tässä, ketä on aika hyvä itse asiassa tämmöisten koneiden kanssa. Mä en ole kovin loistavaa itse oikein oman koneita, mä oon sitä oikein tehnyt. Pääsemään vähän osallistumaan kuitenkin siinä kaverin kanssa. Joku hyvä kokoamaan asioita se kaveri. Se on hyvä koneiden kanssa, erittäin hyvä. Ja tässä softwaren ja hardwaren aika hyvin. Siitä on ollut suuri apu tässä ylipöytäkoneen kanssa ja niin eikö muissa asioissa ylipäätään niin teknisissä asioissa. Se on ihan hyvä tyyppi. Joo. Se 3. Resident Evil Requiem video, se on tulossa sitten kun mä oon siellä kämpällä. Mulla on nyt peliväppäri. Se on ollut mua kauan, se on ollut itse asiassa mun intin loppupuolesta saakka. Mä menin 2023 vuonna, 2023 intiin tuossa tammikuussa. Niin mä hankkisin sen tuossa lokakuun loppupuolella. Mä muistan, se olisi ihan loppupuolella. Mä oon käyttää sitä peliläppäriä. Se on aina palvelu mua hyvin, se voi kantaa kaikkialle. Sitä mä käytän aina vanhempien luona. Sitten tuo kämpässä sitä pelipöytäkonetta, missä mulla on Resident Evil Requiemkin myös. Mä pelaan sitä sit siinä. Ja aika monta peliäkin mä ajattelin kuvata siitä mieluummin. On vähän helpompi ja parempi kuvata itse asiassa siellä kämpässä just siitä pelipöytäkoneesta. Joo, 3. osa on tulossa. Mä voin kyllä varoittaa teitä. Se on aika pitkä. Se on 4 tuntia pitkä. Joo. Niin paljon asioita tapahtuu. Mä haluaisin saada vaan paljon progressia siinä, niin se meni just 4 tunniksi. Mä struglasin yhden puzzlen kanssa siinä 7 minuuttia. Mä kyllä on jo sitä kuttailua. Ja se video on valmiina. Kaikesta huolimatta. Se on valmiina. Mä oon renderöinyt sen. Se vaan kestää oikeasti varata, koska kestää ikuisuus YouTubeen varata pitkiä videoita. Niin sit kun mä olen siellä kämpällä, kun mä oon siellä, sitten voidaan katsoa oikeasti sitä, että varataan se sinne YouTubeen. Se on 4 tuntia pitkä, niin siinä voi oikeasti kestää kyllä kauan. Mut joo. Mä oon tällä hetkellä itse asiassa, mä oon kuvannut siitä jo itse asiassa 7 osaa tällä hetkellä. Eikä tässä vaiheessa nyt, kun puhun tästä 3. osan julkaisusta, niin on 2 osaa tietenkin ulkona, niin kuin te tiedättekin oikeastaan. Ja 7 osa on tuu kuvatuksi, aika monta siis, mutta enemmistö ei vielä ulkona. Mutta 3. osa on tulossa viikon päästä. Älkää huoliko. Mutta tosiaan tiedätte sitten, että mä oon paljon pidemmää peliä kuin mitä näkyy YouTubessa. Mä oon yli puolet siitä pelannut läpi oikeastaan. Se mulla on vielä menoa. Mulla on kestänyt itse asiassa kauemmin kuin mitä keskivertoisella kestäisi päästä se läpi. Se on 12 tuntia sen average tuntimäärä, mikä kestäisi päästä läpi toi Resident Evil Requiem, mutta mulla on mennyt vaan niin pitkään siinä. Mulla on mennyt aika pitkään. Mulla on jo mennyt joku parikymmentä tuntia. Niin kuin itse asiassa siinä kun meni se 4 tuntia mun siinä 3. osassa, niin siinä kyllä näkee, että mä vähän eteni aika hitaasti. Sen takia mun kesti oikeasti niin kuin se 4 tuntia, että mä oikeasti niin kuin etenin siinä kunnolla. Kyllä mä siinä koko ajan sain progressia siinä, voin sen sanoa. Mutta haluaisin saada lisää. Mä haluaisin saada hyvin paljon progressia siihen videoon, niin nyt se on aika pitkä. Mulla ei kyllä ole mitään muuta 4 tunnin videota tulossa siitä aika huoiko. Mutta mä ajattelin, että se on hyvä oikeastaan, että mä kuvaan tommosia pidempiäkin videoita siitä, että voitte sitten katsoa omalla tahdilla sen, omalla ajalla. Ei tarvitse katsoa tietenkin kokonaan sitä niin kuin läpi siinä yhdessä istunnossa, jos on elämässä muuta, niin kuin todennäköisesti varmaan onkin.
Sitä voi aina katsoa silloin, kun omaa aikaa. Aina semmoista loistavaa aikaa katsoa sitä. Mutta joo. 3. osa, se on nyt sitten, se on tuossa. 4. osa tulee sen jälkeen aika nopeasti. Se aikoo tulla paljon nopeammin, koska se on lyhyempi video. Se ei ole enää 4 tuntia pitkä. Mun videotyössä tosta Resident Evilista on ollut 1,5 tuntia minimissään pituudeltaan. Maksimissaan nyt on 4. Mutta sitten se average maksimi on aika ollut semmonen niinku ehkä 2 tuntia. Toi on mun viimeisin osa, minkä mä kuvasin, 7 osa. Niin se on semmoset niinku 3 tuntia melkein. On niinku just 3 tuntia. Mut joo. Ne on tulossa sitten kaikki noin muut videot siitä aikoo tulla nopeammin sitten tuon 3. osan jälkeen, koska nää kun on lyhyempi, niin on helpommin saada ulos. Mä voin varmaan nyt pikkuhiljaa niin katsoakin, että nyt alkaa tulla silleen vähän useammalla nopeammalla tahdilla ulos, niin ei mitään huolia siitä. Kaikki siinä aivan hyvin. Nyt tulee pieni tauko vaan hetkeksi, kun mä oon tää vanhempien luona. Julkaisen tämän videon tässä, kun olen nyt täällä. Mut joo. Kiva ilta, kiva auringonlasku. Oli kiva olla. Tulee lapsuus mieleen. Sekin on niinku ikuisuusaikaa, kun oli viimeksi lapsi. Jeez, tuntuu ihan siltä. Tulee niin nostaakin olla, kun on jotenkin tää vanhempi vuonna. On niin paljon nostalgiaa. Antavia asioita oikeasti. Sitten tulee aikamoinen olo. Tuo meidän pelaa lisää vaan vanhempia pelejäkin myös. Ja mä aion tehdäkin niin. Mä aion vanhempia pelejä pelaa lisää. On ihan Resident Evilista puheelle. Vielä. Mä ostin kaikki mainline-pelit, mitä mun puuttuu tänään. Ne sai paljon halvemmalla hinnalla. Oikeesti, kuin mitä ne sais normaalisti. Niin mä vaan ostin ne loput, mitä mun puuttuu. Mulla on 2, 3, 4. Sitten on toi Requiem. Mä ostin 0, 1, 5, 6, 7, 8 eikä Villagen. Niin mulla on ne kaikki mainline-pelit nyt sitten. Juman kautta. Eikä mä voin jossain vaiheessa niissäkin tehdä video. En mä kyllä kaikista, en mä varmaan 5 ja 6 varmaan jo tehdä. Mä ajattelin niitä pelata sitten omalla ajalla kavereiden kanssa. Niissä on kuitenkin co-op 5 ja 6. Se on ihan kiva. Mutta niitä sitten pelaamaan. Mulla on jopa niitä OG:tä nyt, niin se on aika kiva. Ihan OG Resident Evilita. Että ne on ainoastaan niissä remakeissa ja näissä modernissa Resident Evilissa kiinni. Että näkee, että kyllä minä aion niitä OG:täkin pelata. Kyllä mä oon aina halunnut pelata niitä OG:tä. Ja kyllä mä oon ehdottomasti pelaa kyllä. On ne ihan ensimmäiset kiinni. Ja se 1, mikä mun nyt sit on, niin se on se remake-versio, mikä on 2002 vuonna tullut. Ja me pelaan sitä. Just itse asiassa tässä vähän aikaa sitten tuli saatavilla ihan se OG Resident Evil 1 ja 2 ja 3. Nekin saa siimistä. Sitten on OG-versio 4. Mä miettinyt, että jossain sitäkin voisi koittaa. Mutta mä en nyt ehkä nyt osta 2, 3 ja 4 niitä vanhoja versioita vielä. Jossain vaiheessa vois. Mulla on kuitenkin ne remake-versiot, niin ne on ihan tarpeeksi hyvät mulle. Ne riittää ja siihen mun mainline kokoelmaan, niin mainline entry kokoelmaan. Mut kyllä, tämmöstä täällä me tässä voi puhuttua nyt sitten Intistäkin, eräjournamailusta. Vähän nopeata nostalgista fiilistäkin myös. Ja tästä että vanhempien vuonna tuen tällä hetkellä. Sitten Resident Evilin, Requiemin tästä läpipelun tilanteesta. Joo. Kyllä. Tämmöstä. Mä varmaan jatkan tästä nyt sitten iltojanne. Tai iltaani. Mä jatkan iltaani. Te voitte jatkaa teidän päivänne, yötä, teidän iltaa, aamua. Milloin ikinä te katsotte tämän videon. Niin jatkakaa sitä. Pitäkää oikeasti mukava päivä. Pääsiäinen on saapunut. Joten mä vielä toivotan teille kerran hyvää pääsiäistä. Ja me nähdään seuraavassa videossa, joka aikoo olla Resident Evil Requiemin 3. osa. Me nähdään siellä. Joten se on moro.